Mullettinsa kanssa painaa erivoimaisen voittoon. Katsotaan kuka tulee toisenkin tässä näin. Heikkilä on toisena. Heikkilä painaa sen. Heikkilä painaa jatkoon sieltä. Voittoon tässä erässä. Gideon Brown ja toisena sitten Suomettoni Heikkilä. Topi kulmalta eteen ja siellä sitten painaa Skotbrooks on kärjessä. Jonkun verran vääntelä viimeisenä, mutta ainakin jatkoon William Datson. Me ei nähty mitä tuolla keskivaiheessa tapahtui, mutta pojat siellä halailee ystävällisesti toisiaan, niin tuntuu, että hyvä meininki ja se on se tärkein asia siinä. Siitä, että täällä nämä jätkät kiertää maailmaa tätä kiertoa, että yhdessä ne on hyviä kavereita, ne arvostaa toisiaan tässä lajissa urheilijoina, ne tietää tämän lajin vaarat ja ne pitää yhdessä hauskaa tuolla onnet ovat onnellisia. Kevin Datson kuuluttaa tällä hetkellä tässä näin finaalipaikkaansa. On tosissaan iloinen siinä. Odotetaan siellä Kyle Broxall ja siellä sitten toisella puolella ja Toni Heikkilä painaa! Toni Heikkilä! Laittakaa käsiä yhtään loistavaa! Toni Heikkilä painaa itsensä finaaliin! Scott Broxall, William Datson, Kyle Broxall ja Suomen Toni Heikkilä. Ja Toni Heikkilä pääsee keskiportista lähtemään ja lähtö on oikein hyvä Broxallin välissä kolmantena siihen. Ai kun kaatuu siellä ensimmäisellä hyppyrillä. Ja Broxall ottaa